Oppitunti 1. Tuoreet tuotteet. Ruokakaupassa on osasto. Kyllä. Se on tarkoitettu hedelmille ja vihanneksille. Ne pitävät ne tuoreina pidempään. Pidän siitä, kuinka he näyttävät kaiken. Se tekee ostoksista mukavampaa. Shoppailetko siellä usein? Yritän käydä joka viikko. Sama täällä. Tuoretuotteet ovat välttämättömiä. Samaa mieltä. Se on terveellisempää meille. Oppitunti 2. Junaan pääseminen. Voinko nousta lentokentälle menevään junaan täältä? Kyllä, voit. Se on juuri tuolla asemalla. Hienoa. Kuinka usein he juoksevat? He tulevat 30 minuutin välein. Täydellinen. Mihin aikaan on seuraava? Tarkastetaan aikataulu. Toivottavasti en jää kaipaamaan. Sinä Kiitos selviät. avusta. Seuraa vain merkkejä. Oppitunti 3. Kansainväliset maut. Olen samaa mieltä. Heillä on laaja valikoima. Kyllä, se on hämmästyttävää nähdä. Mitkä kansainväliset raaka-aineet kiinnittivät huomiotasi? Huomasin mausteita Intiasta. Ne sopivat makuun. Taidan kokeilla niitä kurilleni. Se kuulostaa herkulliselta. Onko muita suunnitelmia? Ehkä myös italialaisia yrttejä. Täydellinen valinta. Italialainen ruoka on aina hitti. Oppitunti 4. Yksityisyysongelmat. Luulen, että yksityisyys voi olla huolenaihe. Kyllä, kaiken yhdistäminen on hankalaa. Täsmälleen. Mitä meidän pitäisi mielestäsi tehdä? Mielestäni meidän on oltava varovaisia tietojemme kanssa. Se on totta. Meidän tulee käyttää vahvoja salasanoja. Ja ehkä etjaa liikaa verkossa. Hyvä idea. Vähemmän jakamista tarkoittaa enemmän yksityisyyttä. Minusta tuntuu jo paremmalta siitä. Jatketaan keskustelua tästä useammin. Oppitunti 5. Jaetut kokemukset. Entä sinun? Hyvää oli sekin. Nautin siitä. Olen iloinen, että onnistuimme molemmat. Kyllä, se oli hauska kokemus. Mikä oli suosikkiosasi? Rakastin musiikkia. Se oli vilkasta. Musiikki loi todella tunnelmaa. Täysin. Tanssitko sinä? Minä tein. Sitä oli vaikea vastustaa. Oppitunti 6. Verkostoitumismahdollisuudet. Tämä on toinen kerta, kun osallistun tähän konferenssiin, ja se on loistava tilaisuus tavata uusia ihmisiä. Kyllä, verkostoituminen voi olla niin arvokasta, varsinkin alallamme. Yhteyksien luominen voi avata monia ovia. Täsmälleen. Odotan aina innolla ideoiden vaihtoa ja muiden kokemuksista oppimista. Kyllä. On kiehtovaa, kuinka erilaiset näkökulmat voivat inspiroida uusia lähestymistapoja työhön. Täysin. Lisäksi se on mahdollisuus rakentaa kestäviä suhteita, joista voi olla hyötyä meille tulevaisuudessa. Ehdottomasti. Mielestäni on tärkeää seurata täällä tapaamiamme ihmisiä. Olen samaa mieltä. Yksinkertainen viesti voi pitää yhteyden elossa ja osoittaa, että arvostamme heidän oivalluksiaan. Kyllä. Tehdään suunnitelma yhteystietojen vaihtamisesta tapaamiemme mielenkiintoisten ihmisten kanssa. Hieno idea. Olen innoissani nähdessäni, kuinka nämä yhteydet voivat johtaa yhteistyöhön. Oppitunti 7. Meluvalitukset. Anteeksi,
viereisestä huoneesta kuuluu paljon melua, se on aika häiritsevää. Kyllä, minäkin kuulen sen. On vaikea keskittyä kaiken sen hälinän keskellä. Täsmälleen. Mietin, pitäisikö meidän sanoa jotain johdolle siitä. Se voi olla hyvä idea. Rauhallinen ympäristö on tärkeää, varsinkin kun yritämme rentoutua tai tehdä töitä. Oikein. Toivon, että he voivat käsitellä melua, jotta voimme nauttia vierailustamme. Kyllä. On tärkeää kertoa huolenaiheistamme mukavan kokemuksen varmistamiseksi. Mielestäni se kannattaa ottaa esille, ansaitsemme hiljaisen tilan. Täysin. Otetaan yhteyttä vastaanottoon ja katsotaan, voivatko he auttaa ratkaisemaan tämän ongelman. Hyvä suunnitelma. Haluaisin mieluummin nauttia ajastamme täällä ilman keskeytyksiä. Oppitunti 8. Vapauden tutkiminen. Vapaus tutkia omaan tahtiin on yksi matkustamisen parhaista osista. Täysin. Sen avulla voit uppoutua uusiin kokemuksiin ilman kiirettä. Kyllä. Rakastan sitä, että voin vaeltaa ja löytää piilotettuja helmiä, joita ei ehkä ole oppaissa. Täsmälleen. Ajan käyttäminen voi johtaa joihinkin ikimuistoisimpiin seikkailuihin. Ja se antaa sinulle mahdollisuuden olla vuorovaikutuksessa paikallisten kanssa ja oppia heidän kulttuuristaan. Kyllä. Näistä spontaaneista hetkistä tulee usein parhaita tarinoita jaettavaksi. En voisi olla enempää samaa mieltä. Kyse on matkan hyväksymisestä ja jokaisesta hetkestä nauttimisesta. Täysin. Tehdään sopimus tutkimisen priorisoimiseksi seuraavalla matkallamme. Se kuulostaa fantastiselta. Tässä on tulevaisuuden seikkailut täynnä vapautta ja löytöä. Oppitunti 9. Jouluperinteet. Joka joulu he jättävät joulupukille maitoa ja keksejä, mikä on niin ihana perinne. Kyllä, se on maaginen tapa saada lapset mukaan lomahenkeen ja pitää jännitys elossa. Täsmälleen. Ja joulupukin saapumisen odotus tekee jouluaamusta vieläkin erikoisemman. Se todella tekee. Muistan heränneeni aikaisin ja innokas näkemään, oliko joulupukki nauttinut herkuista. Oikein. Ja lahjojen avaamisen ilo lisää juhlien jännitystä. Kyllä. Se on täydellinen sekoitus perinteitä ja jännitystä, joka luo kestäviä muistoja perheille. Ja se opettaa lapsille antamisen iloa, kun he osallistuvat joulupukin vierailuun valmistautumiseen. Täysin. Näistä pienistä hetkistä tulee rakastettuja tarinoita, joita perheet jakavat sukupolvien ajan. On upeaa, kuinka yksinkertaisissa perinteissä voi olla niin paljon merkitystä ja lämpöä. Oppitunti 10. Tyylikkäät asusteet. Rakastan kuinka tyylikäs vyö voi täydentää asuni. On hämmästyttävää, kuinka pieni lisävaruste voi kohottaa kokonaisuutta. Täysin. Hyvä vyö ei vain lisää tyyliä, vaan myös määrittelee siluettisi ja saa sinut näyttämään kiillotetulta. Täsmälleen. Se voi muuttaa yksinkertaisen asun tyylikkääksi ja kokonaiseksi. Ja se on myös monipuolinen, voit pukea sen ylös tai alas tilaisuudesta riippuen. Oikein. Hyvin valittu, vyö saa perusvaatteistakin tuntumaan erityiseltä. Kyllä. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä toimivuuden ja tyylikkyyden välillä. Ja väitä on niin monia tyylejä ja värejä, jotka tarjoavat loputtomasti mahdollisuuksia henkilökohtaiseen ilmaisuun. Ehdottomasti. Se on hauska tapa esitellä persoonallisuuttasi ja muotitajuasi.
Lisäksi itseluottamuksen lisäys, jonka saat pukeutumalla sellaiseen, mikä saa sinut tuntemaan olosi hyväksi, on korvaamaton. Oppitunti 11. Luonnolliset reseptit. Kyllä, olen itse asiassa kokeillut luonnollisia reseptejä viime aikoina, ja se on ollut niin palkitseva kokemus. Se kuulostaa kiehtovalta. Millaisia reseptejä olet kokeillut? Olen keskittynyt luonnollisiin ihonhoito- ja puhdistustuotteisiin käyttämällä ainesosia, kuten kookosöljyä ja eteerisiä öljyjä. Se on upeaa. On varmasti miellyttävää luoda jotain, joka on sekä tehokas että vailla vahvoja kemikaaleja. Täsmälleen. Rakastan tietää tarkalleen, mitä käyttämiini tuotteisiin kuuluu, ja tuntuu hienolta olla ympäristöystävällinen. Täysin. Lisäksi se on hauska luova kanava, jossa yhdistetään ainesosia nähdäkseen, mikä toimii parhaiten. Kyllä. Tein jopa luonnollisen kasvonaamion toissapäivänä, ja se jätti ihoni nuorennetuksi. Vau, se on vaikuttavaa. Olen aina halunnut kokeilla tehdä omia ihonhoitotuotteita, mutta en koskaan tiennyt mistä aloittaa. Se on helpompaa kuin luulet. Verkossa on monia resursseja, jotka opastavat sinua vaihe vaiheelta. Oppitunti 12. Jännittäviä pelejä. Se pitää asiat jännittävänä, kun jokainen saa mahdollisuuden pelata suosikkipelejään peli-iltojen aikana. Kyllä, se tekee siitä niin nautinnollisen. On hauskaa nähdä, että kaikkien erilaiset maut ja mieltymykset kohtaavat. Täsmälleen. Vuorottelemme usein pelejä, jotta jokaisella on mahdollisuus esitellä suosikkinsa. Ja se lisää vaihtelua ja estää yystä muodostumasta ennustettaviksi tai tylsiksi. Oikein. Lisäksi se kannustaa vilkkaaseen keskusteluun kuhunkin peliin liittyvistä strategioista ja kokemuksista. Ehdottomasti. Nämä keskustelut johtavat usein hauskoihin tarinoihin ja yhteiseen nauruun, mikä parantaa yleistä ilmapiiriä. Kyllä. Se ei koske vain pelejä, kyse on yhteyksistä, joita rakennamme jaettujen kokemusten kautta. Täysin. Juuri tämä tekee peli-iloista niin erikoisia kilpailun ja toveruuden yhdistelmä. En malta odottaa seuraavaa peli-iltaamme. Se on minulle aina viikon kohokohta. Oppitunti 13. Pysy motivoituneena. Miten pysyt motivoituneena jokapäiväisessä elämässäsi? Minusta on joskus haastavaa ylläpitää ajokykyni. Asetan tavoitteita ja seuraan edistymistäni, mikä auttaa pitämään keskittyneenä ja vastuullisena. Se on hieno lähestymistapa. Tietyt tavoitteet antavat sinulle jotakin, mihin pyrit joka päivä. Täsmälleen. Haluan myös jakaa tavoitteeni pienempiin, hallittavissa oleviin tehtäviin välttääkseni ylikuormitusta. Se on fiksua. On varmasti palkitsevaa tarkistaa nämä pienet tehtävät edetessäsi. Kyllä. Jokainen suoritettu tehtävä lisää itseluottamustani ja motivoi jatkamaan eteenpäin. Täytyy kokeilla tuota strategiaa. Se vaikuttaa käytännölliseltä tapalta ylläpitää vauhtia ja innostusta. Täysin. Lisäksi pienten voittojen juhliminen matkan varrella tekee matkasta paljon nautinnollisempaa. Olen samaa mieltä. Ne pienet saavutuksen hetket pitävät meidät eteenpäin, varsinkin vaikeina aikoina. Oppitunti 14. Tapaaminen Greenvallöissä. Tavataan Greenvallöön sisäänkäynnillä kello 8. Toimiiko se sinulle? Se kuulostaa täydelliseltä. Tykkään aloittaa päivä aikaisin, varsinkin kun tutkin luontoa. Täsmälleen. Aamuvalo on kaunis,
ja se on parasta aikaa nauttia raikkaasta ilmasta. Kyllä. Lisäksi se on yleensä hiljaisempi aamulla, mikä tekee kokemuksesta rauhallisemman. Oikein. Odotan innolla retkeämme ja mahdollisuutta päästä kiinni maisemista nauttien. Täysin. Se on loistava tapa rentoutua ja latautua luonnon kauneuden ympäröimänä. Ja sen jälkeen voimme tuoda välipaloja pienelle piknikille, mikä tekee siitä entistä nautinnollisempaa. Se on upea idea. Pakkaan hedelmiä ja voileipiä jaettavaksi. Täydellinen. En malta odottaa seikkailuamme, siitä tulee upea päivä. Oppitunti 15. Markkinaosuusmahdollisuudet. He näyttävät kamppailevan, ja he ovat menettäneet markkinaosuuttaan viime aikoina. Se on meille täydellinen aika hyödyntää tätä tilannetta. Kyllä, se todella on. Kun kilpailijat horjuvat, se avaa ovia muille astua sisään ja täyttää aukon. Täsmälleen. Meidän on varmistettava, että markkinointistrategiamme korostaa vahvuuksiamme ja vetoaa heidän entisiin asiakkaisiinsa. Täysin. On tärkeää välittää, kuinka voimme vastata heidän tarpeisiinsa paremmin kuin kilpailijat. Oikein. Tämä voisi olla mahdollisuutemme vahvistaa asemaamme markkinoilla ja houkutella uusia asiakkaita. Kyllä, ja meidän pitäisi myös harkita, kuinka säilyttää nämä uudet asiakkaat, kun olemme houkutelleet heidät. Se on hieno pointti. Uskollisuuden rakentaminen on avainasemassa pitkän aikavälin menestyksemme takaamisessa. Ehdottomasti. Voimme toteuttaa strategioita, jotka pitävät asiakkaat sitoutuneina ja tyytyväisinä tarjontaamme. Olen innoissani tämän tilanteen meille tarjoamasta mahdollisesta kasvusta. Oppitunti 16. Borgin vaikutus tennikseen. Borgin ura oli katalysaattori ruotsalaisille tennispelaajille ja inspiroi monia, jotka seurasivat hänen jalanjälkiä. Kyllä, hän todella asetti huippuosaamisen ja päättäväisyyden standardin tehden tenniksestä suositun urheilulajin Ruotsissa. Täsmälleen. Häntä katsoneet pitivät häntä sankarina, ja hänen vaikutuksensa tuntuu edelleenkin. On vaikuttavaa, kuinka yksi urheilija voi vaikuttaa kokonaiseen sukupolveen ja muokata urheilun tulevaisuutta. Oikein. Hänen omistautumisensa ja menestyksensä motivoivat monia nuoria pelaajia toteuttamaan unelmiaan tenniksen parissa. Täysin. Ja hänen ainutlaatuinen pelityylinsä lisäsi jännitystä urheiluun ja houkutteli lisää faneja. Kyllä, hän toi karismaa ja taitoa, joka nosti tenniksen profiilia maailmanlaajuisesti. Ehdottomasti. Se on muistutus siitä, kuinka urheilu voi yhdistää ihmisiä ja innostaa tulevaisuuden kykyjä. Uskon, että hänen perintönsä inspiroi urheilijoita edelleen monien vuosien ajan. Oppitunti 17. Vinkkejä matkustamiseen. Hyvä vinkki on välttää kofeiinia ja alkoholia lentokoneessa. Se voi todella vaikuttaa siihen, miltä sinusta tuntuu pitkien lentojen aikana. Kyllä, olen täysin samaa mieltä. Nesteytys veden kanssa on paljon parempi kehollesi matkoilla. Täsmälleen. Kofeiini voi johtaa kuivumiseen ja alkoholi voi häiritä unirytmiäsi, mikä saa sinut tuntemaan olosi entistä väsyneemmäksi. Oikein. On tärkeää saapua määränpäähäsi virkeänä ja valmiina tutkimaan, ei väsyneenä ja hitaana. Kyllä. Olen oppinut, että pienet muutokset matkustustottumuksissani voivat parantaa merkittävästi kokonaiskokemustani. Täysin. Lisäksi kevyiden välipalojen syöminen ja liikkuminen lennon aikana voivat myös auttaa. Samaa mieltä.
Yksinkertaiset venyttelyt tai käveleminen ohjaamossa voivat pitää verenvirtauksen ja energiasi ylhäällä. Ehdottomasti. Pidän sen mielessä seuraavalla matkallani. Kyse on siitä, että saavut parhaimmillasi. Kyllä. Jaetaan lisää vinkkejä matkustaessamme, se auttaa meitä molempia saamaan kaiken irti matkoistamme. Oppitunti 18. Evergladesin ekosysteemi. Everglades ovat kiehtovia kosteikkoja, joissa kasvaa korkeaa ruohoa ja puuterttuja luoden ainutlaatuisen ekosysteemin. Kyllä, ja on uskomatonta, kuinka monimuotoinen villieläin on tällä alueella, ja se tukee runsaasti erilaisia kasveja ja eläimiä. Täsmälleen. Osa näistä suoista on kuitenkin ojitettu kehittämistä varten, mikä on merkittävä uhka ekosysteemille. Täysin. On sydäntä särkevää nähdä, kuinka ihmisen toiminta voi häiritä niin elintärkeää ympäristöä. Oikein. Suojelutoimet ovat ratkaisevan tärkeitä jäljellä olevan suojelemiseksi ja luonnollisen tasapainon palauttamiseksi. Kyllä, ja ihmisten kouluttaminen Evergladesin tärkeydestä voi innostaa toimintaan ja tukea säilyttämistä. Ehdottomasti. Mitä enemmän ymmärrämme, sitä enemmän voimme puolustaa kestäviä käytäntöjä. Ja tuleville sukupolville on elintärkeää kokea Evergladesin kauneus ja biologinen monimuotoisuus. Olen samaa mieltä. Suunnitellaanpa vierailu nähdäksemme sen kauneuden omakohtaisesti ja oppiaksemme lisää sen merkityksestä. Oppitunti 19. Täydellinen säänautinto. Kyllä, se on ihanaa. Nautin tällaisesta säästä, ei liian kuumasta tai kylmästä, vain täydellinen ulkoiluun. Täysin. Leudot lämpötilat tekevät siitä ihanteellisen piknikille, kävelylle tai vain rentoutumiseen ulkona hyvän kirjan parissa. Täsmälleen. Se on sellainen sää, joka kutsuu viettämään enemmän aikaa luonnossa ja arvostamaan ympäröivää kauneutta. Kyllä. Ja pidän siitä, kuinka se rohkaisee ihmisiä kokoontumaan ulos, olipa kyseessä sitten urheilu tai sosiaalinen tapahtuma. Oikein. Se luo niin eloisan tunnelman, kun kaikki ovat ulkona nauttimassa päivästä. Ehdottomasti. Lisäksi raitis ilma voi todella kohottaa mielialaa ja energiatasoa. Varmasti. Tunnen olevani elossa ja enemmän yhteydessä maailmaan, kun sää on juuri sopiva. Kyllä. Se on muistutus omaksua täydelliset hetket ja ottaa niistä kaikki irti. En voisi olla enempää samaa mieltä. Täällä nautitaan jokaisesta ihanasta päivästä, joka tulee tiellemme. Oppitunti 20. Sade ja valokuvaus. Kuulin, että Jane halusi ottaa kuvia kukista, mutta valitettavasti Sade kasteli hänen kameransa. Mikä kusetus! Kyllä, se on niin suuri pettymys. Kukkien kauneuden vangitseminen on aina upea idea, varsinkin sateen jälkeen. Täsmälleen. Värit voivat olla niin eloisia ja pisarat lisäävät kuviin maagisen vaikutelman. Kyllä. Harmi, että sää ei suostunut yhteistyöhön, mutta toivottavasti hän saa pian uuden mahdollisuuden. Oikein. Luonnolla on tapa yllättää meidät, ja joskus parhaat otokset tulevat yllättäen. Täysin. Lisäksi sadepäivät voivat myös luoda ainutlaatuisia valaistusolosuhteita, jotka parantavat valokuvausta. Kyllä. Se muistuttaa meitä siitä, että jokaisessa tilanteessa voi olla oma kauneutensa, vaikka se ei menisikään suunnitelmien mukaan. Täsmälleen. Olen varma, että Janella on hetki loistaa valokuvaustaidoillaan. Kyllä. Toivotaan parempaa säätä ensi kerralla, jotta hän voi vangita ne kauniit hetket. Oppitunti 20. Persikoiden muistoja.
Tiedätkö, se ei ole se tosiasia, että minulla oli tapana saada monia kypsiä, maukkaita persikoita, joita muistan lämmöllä. Se aika, jonka vietin perheeni kanssa persikkakauden aikana, erottuu joukosta. Se kuulostaa upealta. Nuo hetket on täytynyt olla täynnä naurua ja iloa, mikä loi muistoja, jotka kestävät eliniän. Täsmälleen. Vietimme tunteja poimimalla persikoita yhdessä, nauttien auringosta ja hedelmätarhan makeasta tuoksusta. On hämmästyttävää, kuinka tällaiset yksinkertaiset toiminnot voivat luoda syviä yhteyksiä ja jättää pysyvän vaikutuksen. Kyllä, ja noiden persikoiden maku, tuoreena puusta, oli aina ilahduttava palkinto kovasta työstämme. Voin kuvitella. Se on sekoitus kovaa työtä ja nautintoa, joka tekee näistä muistoista niin erityisiä. Täysin. Jo nyt, kun maistan persikkaa, mieleeni tulee ne aurinkoiset päivät ja rakkaus, jonka jaamme. On kaunista, kuinka ruoka ja perhe kietoutuvat yhteen luoden elämyksiä, jotka ravitsevat sekä kehoa että sielua. Kyllä. Ne hetket opettivat minulle yhteenkuuluvuuden arvon ja yhteisistä kokemuksista löytyvän ilon. Oppitunti 22. Matkaehdotuksia. Eli mitä sitten ehdotat? Pitäisikö minun viettää enemmän aikaa harvemmissa maissa matkoillani, jotta voisin todella nauttia kulttuurista? Kyllä, kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Viettämällä enemmän aikaa harvemmissa paikoissa voit sukeltaa syvemmälle paikalliseen kulttuuriin ja olla yhteydessä ihmisiin. Täsmälleen. Kiipeäminen useiden maiden läpi tarkoittaa usein niiden rikkaiden kokemusten menettämistä, joita paikan todella ymmärtäminen tuo mukanaan. Oikein. Uppoutumalla yhteen kulttuuriin voit löytää piilotettuja helmiä, joita et löydä turistioppaasta. Ja voit rakentaa aitoja suhteita paikallisten kanssa, mikä johtaa usein unohtumattomiin kokemuksiin. Täysin. Nämä yhteydet voivat tarjota oivalluksia ja tarinoita, jotka rikastavat matkakokemustasi suunnattomasti. Lisäksi se antaa sinulle mahdollisuuden oppia kieltä ja tapoja, mikä tekee matkoistasi entistä merkityksellisempiä. Kyllä. Paikallisten perinteiden ymmärtäminen voi lisätä arvostusta paikkaa ja sen ihmisiä kohtaan. Olen vakuuttunut. Luulen keskittyväni harvempiin maihin ja todella omaksuvani matkan. Oppitunti 23. Tuomarien epäilykset. On mielenkiintoista, kuinka joku onnistui herättämään epäilyjä valamiehistön keskuudessa oikeudenkäynnin aikana. Kyllä, tällä strategialla voi olla varsin voimakas vaikuttaminen tapauksen lopputulokseen. On kiehtovaa, kuinka muutamat epäilykset voivat muuttaa mielipiteitä. Täsmälleen. Puolustuslakimiesten on täytynyt olla erittäin taitavia luomaan tuon epävarmuuden tason. Täysin. Se on muistutus siitä, kuinka oikeudellinen prosessi riippuu usein havainnoista eikä vain faktoista. Ja se herättää kysymyksiä oikeusjärjestelmän eheydestä, kun epäilyksiä voidaan esittää niin helposti. Todellakin. Se korostaa perusteellisten tutkimusten ja selkeiden todisteiden esittämisen tärkeyttä. Oikein. Tuomarien tulee tuntea olonsa varmaksi päätöksissään, ja kaikki epäilykset voivat johtaa odottamattomiin tuomioihin. Kyllä, ja on ratkaisevan tärkeää, että molemmat osapuolet esittävät tapauksensa vakuuttavasti, jotta vältetään epäselvyydet. Se on monimutkainen suostuttelun ja totuuden tanssi, jossa panokset ovat uskomattoman korkeat. Oppitunti 24. Lojalistit ja heidän uskollisuutensa. Näitä ihmisiä kutsuttiin uskollisiksi, koska he olivat uskollisia kuninkaalle historian myrskyisinä aikoina. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka uskollisuus voi muokata identiteettiä ja liittoutumia, etenkin konfliktien aikana.
Täsmälleen. Heidän sitoutumisensa kruunuun asetti heidät usein ristiriitaan muiden itsenäisyyttä tavoittelevien kanssa. Se on monimutkainen dynamiikka, jossa lojaalisuus voi johtaa sekä kunniaan että konfliktiin näkökulmasta riippuen. Oikein. Monet uskolliset kohtasivat haasteita ja vaikeuksia uskollisuutensa vuoksi, mikä jää usein huomiotta historiassa. Täysin. On tärkeää muistaa, että historia on täynnä erilaisia näkökulmia ja kokemuksia. Kyllä, ja heidän uskollisuutensa takana olevien syiden ymmärtäminen voi tarjota arvokkaita oivalluksia menneisyyteen. Ehdottomasti. Se on muistutus siitä, kuinka henkilökohtaiset uskomukset ja arvot vaikuttavat päätöksiin kriittisinä hetkinä. Uskollisten tarinat lisäävät ymmärrystämme uskollisuuden ja isänmaallisuuden monimutkaisuudesta. Oppitunti 25. Keskustelut ja pitkän aikavälin hyödyt. Olen miettinyt, kuinka keskusteluista voi olla pitkällä aikavälillä enemmän hyötyä kuin muihin viestintämuotoihin verrattuna. Kyllä, merkityksellisiin keskusteluihin osallistuminen mahdollistaa syvempiä yhteyksiä ja ymmärrystä ihmisten välillä. Täsmälleen. Nämä vuorovaikutukset johtavat usein yhteisiin oivalluksiin ja ideoihin, jotka voivat rikastuttaa elämäämme. Ja ne edistävät luottamusta ja yhteistyötä, jotka ovat välttämättömiä vahvojen suhteiden rakentamiselle. Oikein. Keskustelemalla selviämme eroista ja löydämme yhteisen sävelen. Täysin. Se on taito, joka voi vaikuttaa merkittävästi sekä henkilökohtaisiin että ammatillisiin suhteisiin. Olen samaa mieltä. Lopuksi, pitäisikö meidän vaihtaa ajatuksia useammin parantaaksemme ymmärrystämme toisistamme? Kyllä, se olisi loistava lähestymistapa. Säännöllinen vaihto voi syventää näkemyksiämme ja vahvistaa sidettämme. Odotan sitä innolla. Keskustelut ovat tie kasvuun ja yhteydenpitoon, jota meidän ei pitäisi pitää itsestäänselvyytenä. Oppitunti 26. Omistajat ja pelaajaliikkeet. Oletko kuullut siitä, kuinka aiemmat omistajat työskentelivät tai tekivät yhteistyötä rajoittaakseen pelaajien liikkumista ammattiurheiluseuroissa? Kyllä, se on urheiluteollisuuden huolestuttava puoli, joka jää usein faneille huomaamatta. Täsmälleen. Tällaiset käytännöt voivat vaikuttaa merkittävästi pelaajien uraan ja heidän kykyynsä löytää mahdollisuuksia. Ja se herättää eettisiä kysymyksiä oikeudenmukaisuudesta ja urheilijoiden kohtelusta hyödykkeinä. Oikein. Pelaajat ansaitsevat vapauden jatkaa uraansa ilman omistajien asettamia epäreiluja rajoituksia. Täysin. Urheilujärjestöjen on tärkeää asettaa etusijalle urheilijoiden hyvinvointi ja oikeudet. Kyllä, ja avoimuus näissä asioissa on ratkaisevan tärkeää tasapuolisten toimintaedellytysten varmistamiseksi kaikille asianosaisille. Ehdottomasti. Fanit arvostavat usein sitä, että pelaajilla on mahdollisuus tehdä valintoja uransa suhteen. Ja se on muistutus siitä, että urheilun rehellisyys perustuu oikeudenmukaiseen kohteluun ja oikeudenmukaisiin käytäntöihin. Oppitunti 27. Verot ja hallinto. On mielenkiintoista, kuinka kolonisteja hallittiin, mutta heidän oli silti maksettava veroja Englannin kuninkaalle, mikä loi monimutkaisen suhteen. Kyllä, verot käytettiin Englannin etujen maksamiseen, mikä sai siirtomaalaiset usein tuntemaan itsensä hyväksikäytetyiksi. Täsmälleen. Se on klassinen esimerkki siitä, kuinka hallinto voi joskus jättää huomiotta ihmistensä tarpeet. Ja se herättää tärkeitä kysymyksiä edustuksesta ja verotettavien oikeuksista. Oikein.
Asukkaat kokivat ansaitsevansa äänensä verojensa käyttöön, mikä lisäsi heidän halunsa itsenäisyyteen. Täysin. Se on keskeinen hetki historiassa, joka korostaa oikeudenmukaisen hallinnon merkitystä. Kyllä, ja edustustaistelusta tuli vallankumouksellisten tunteiden liikkeelle paneva voima. Todellakin. Se on muistutus siitä, kuinka talouspolitiikka voi vaikuttaa yhteiskunnallisiin ja poliittisiin liikkeisiin. Ja se saa ihmisen arvostamaan sen arvoa, että hänellä on sananvaltaa heidän elämäänsä vaikuttavassa hallinnossa. Oppitunti 28. Selvitys ja järjestäminen. Täysin. Älä unohda tyhjentää ja järjestää myös tilaasi, se voi vaikuttaa valtavasti yleiseen hyvinvointiisi. Kyllä, siisti ympäristö johtaa usein selkeämpään mieleen ja parempaan tuottavuuteen. Täsmälleen. Kun kaikella on paikkansa, se vähentää stressiä ja antaa sinun keskittyä paremmin tehtäviisi. Ja on hämmästyttävää, kuinka paljon kevyempi tunnet olosi, kun päästät irti tavaroista, jotka eivät enää palvele sinua. Oikein. Tyhjennys voi olla katarsista ja paljastaa usein asioita, joita et edes muistanut omistavasi. Kyllä. Se on kuin uusi alku, joka luo tilaa uusille mahdollisuuksille ja kokemuksille. Täysin. Lisäksi tilasi järjestäminen voi inspiroida luovuutta ja motivaatiota jokapäiväisessä elämässäsi. Ehdottomasti. Se on myönteinen kiertokulku, jossa puhdas tila johtaa selkeämpään ajattelutapaan. Ja se rohkaisee tottumuksiin, jotka edistävät hyvin järjestettyä elämää sekä fyysisesti että henkisesti. Oppitunti 29. Palkkatutkimus työnhakijoille. Oletko koskaan ajatellut tutkia keskimääräistä palkkaa vastaavissa tehtävissä kuin haet? Kyllä, se on fiksu teko. Keskipalkan tunteminen auttaa sinua neuvottelemaan parempia tarjouksia. Täsmälleen. Et halua aliarvioida itseäsi, mutta et myöskään halua tavoitella liian korkealle. Oikein. Tasapainon löytäminen on välttämätöntä sen varmistamiseksi, että saat oikeudenmukaisen korvauksen taidoistasi. Ja markkinoiden ymmärtäminen voi antaa sinulle luottamusta keskusteluissa mahdollisten työnantajien kanssa. Täysin. Se kuvastaa myös ammattitaitoasi ja valmiuttasi, jota työnantajat arvostavat. Lisäksi palkkatutkimus voi auttaa sinua päättämään, vastaako työtarjous taloudellisia tavoitteitasi. Kyllä, ja se voi ohjata päätöksentekoprosessiasi, varsinkin jos sinulla on kilpailevia tarjouksia. Viime kädessä tietoiset ehdokkaat saavat todennäköisemmin paikkoja, jotka vastaavat heidän odotuksiaan. Oppitunti 30. Leskien ajaminen. Oletko huomannut, kuinka jotkut yhteisömme lesket kamppailevat kuljetusten kanssa? Kyllä, se on sydäntä särkevää. Monet heistä eivät aja autoa, mikä tekee heidän liikkumisestaan haastavaa. Täsmälleen. Isäni on ottanut tehtäväkseen auttaa ajamalla heidät tapaamisiin ja asioihin. Se on uskomattoman ystävällistä hänestä. Se osoittaa, kuinka pienet ystävällisyyden teot voivat vaikuttaa merkittävästi jonkun elämään. Täysin. Monet näistä naisista tuntevat olonsa eristetyiksi, ja jos joku luottaa, se voi lievittää tätä yksinäisyyttä. Kyllä, kyse ei ole vain kuljetuksesta, se koskee myös kumppanuutta ja tukea. Ja se on muistutus yhteisön ja toisista huolehtimisen tärkeydestä. Ehdottomasti. Yksinkertaisilla eleillä voi olla syvä vaikutus niihin, jotka käyvät läpi vaikeita aikoja. Se inspiroi minua pohtimaan, kuinka voin auttaa muita vastaavissa tilanteissa.
Oppitunti 31. Tasapainoinen kuntoiluohjelma. Oletko miettinyt, kuinka tärkeää on tasapainottaa kardio- ja voimaharjoittelut kuntoilurutiinissasi? Kyllä, se on välttämätöntä. Molemmat näkökohdat edistävät yleistä terveyttä ja hyvinvointia eri tavoin. Täsmälleen. Kardio auttaa parantamaan sydän- ja verisuoniterveyttä, kun taas voimaharjoittelu rakentaa lihaksia ja kiihdyttää aineenvaihduntaa. Ja molempien yhdistäminen voi estää harjoittelun yksitoikkoisuuden ja pitää asiat tuoreena ja jännittävänä. Oikein. Sen avulla voit myös kohdistaa erilaisia kuntoilutavoitteita, olipa kyseessä painonpudotus tai lihasten lisääminen. Lisäksi hyvin pyöristetty rutiini voi parantaa fyysistä suorituskykyäsi päivittäisessä toiminnassa. Täysin. Kyse on itsellesi parhaiten sopivan löytämisestä ja johdonmukaisuuden säilyttämisestä. Kyllä, ja kehon kuunteleminen on ratkaisevan tärkeää tarpeisiisi sopivan rutiinin kehittämisessä. Loppujen lopuksi tasapainoinen lähestymistapa johtaa parempiin tuloksiin ja terveellisempään elämäntapaan. Oppitunti 32. Kirjaston tuki näkövammaisille. Oletko kuullut naisesta, joka kamppailee nähdäkseen hyvin ja tarvitsee apua kirjojen saamiseen? Kyllä, on innostavaa, kuinka yhteisömme ihmiset kokoontuvat auttamaan häntä. Täsmälleen. Isäni auttaa häntä ottamalla kirjastosta kasetteja kirjoja, jotta hän voi kuunnella niitä. Se on niin ajattelevainen ele. Se havainnollistaa ystävällisyyden ja tuen voimaa haasteiden voittamisessa. Täysin. Kirjallisuuden saatavuus on erittäin tärkeää, ja teknologia on helpottanut kaikkien ihmisten nauttimista kirjoista. Kyllä, ja on tärkeää varmistaa, että näkövammaisilla on samat mahdollisuudet kokea tarinoita. Oikein. Kyse on osallisuudesta ja tapojen löytämisestä resurssien mukauttamiseen kaikkien tarpeisiin. Ehdottomasti. Ja se toimii muistutuksena siitä, kuinka me kaikki voimme edistää maailman helpottamista. Hyvin sanottu. Toistensa tukeminen rikastuttaa yhteisöämme ja edistää empatiaa ja ymmärrystä. Oppitunti 33. Työn ilo. Oletko koskaan kokenut puhdasta iloa, joka tulee sekä fyysisestä että henkisestä ponnistelusta? Se on todella jotain kaunista, kun ylität rajojasi ja huomaat, mihin pystyt. Kyllä, ehdottomasti. Tämä onnistumisen tunne kovan harjoittelun tai haastavan projektin jälkeen voi olla uskomattoman tyydyttävä. Se on kuin palkinto kaikesta tekemästäsi kovasta työstä. Täsmälleen. On mielenkiintoista, kuinka tuo ponnistus ei ainoastaan vahvista kehoamme, vaan myös terävöittää mieltämme. Kun osallistut johonkin haastavaan, kasvat niin monella tavalla. Ehdottomasti. Ja uskon, että toimintaamme ohjaavia yleismaailmallisia eettisiä periaatteita kunnioitetaan syvästi. Pyrkimys on usein sidottu sellaisiin arvoihin kuin omistautuminen ja sinnikkyys. Hyvin sanottu. Kun kunnioitamme näitä periaatteita, luomme positiivisen motivaation ja inspiraation kierteen, ei vain itsellemme vaan myös muille. Kyllä, ja se osoittaa, että kova työ voi johtaa merkityksellisiin saavutuksiin, edistää yhteisön tunnetta ja yhteistä tarkoitusta. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka ponnistelusta saatava ilo voi aalloa ja kannustaa muitakin pyrkimään parhaansa mukaan. Täsmälleen. Olipa kyse urheilusta, tutkijoista tai henkilökohtaisista projekteista, tämä ilo voi olla tarttuvaa ja luoda ympäristön, jossa kaikki viihtyvät. Se on voimakas muistutus siitä, että ponnistelumme, olivatpa ne kuinka pieniä tahansa, edistävät jotakin itseämme suurempaa.
Oppitunti 34. Puheen opettaminen Bostonissa. Kuulitko uudesta työmahdollisuudesta, joka avautui Bostonissa? On kiehtovaa, kuinka Aleksanteri löysi sieltä opetuspuheen. Kyllä, tein. On mielenkiintoista, kuinka joskus mahdollisuuksia syntyy kaukana kotoa, mutta ne voivat johtaa uskomattomiin kokemuksiin. Täsmälleen. Vaikka hän onnistui Bostonissa, näyttää siltä, että hänellä on edelleen vahva yhteys juuriinsa ja hän palaa Brantfordiin usein. Se on tärkeä näkökohta, eikö? Uusien mahdollisuuksien tasapainottaminen samalla kun säilytät siteitä sinne, mistä tulit, voi olla varsin rikastuttavaa. Täysin. Se kuvastaa sitoutumista sekä henkilökohtaiseen kasvuun että yhteisöön. Puheen opettaminen on mielekäs tapa jakaa tietoa ja voimaannuttaa muita. Kyllä, ja Bostonin kaltaisessa eloisassa kaupungissa olemisen on tarjottava hänelle runsaasti kokemuksia ja erilaisia näkökulmia. Oikein. Se on ideoiden sulatusuuni, joka voi vain parantaa hänen opetustaan ja laajentaa hänen näköalojaan. Lisäksi Brantfordiin palaamisen on tuotava nostalgiaa ja muistutus hänen matkastaan. Se on kuin kantaisi palan kotiin minne ikinä menetkin. Täsmälleen. Nämä kokemukset muokkaavat meitä, ja niiden jakaminen muiden kanssa voi inspiroida ja motivoida. Oppitunti 35. Kestävää ja hauskaa. Oletko huomannut, kuinka kestävä kehitys voi itse asiassa olla sekä hauskaa että palkitsevaa? On virkistävää nähdä, että useammat ihmiset omaksuvat tämän ajatuksen jokapäiväisessä elämässään. Täysin. On hienoa antaa uusi elämä vanhoille esineille luovien kierrätys- tai kierrätysprojektien kautta. Se saa kestävyyden tuntumaan jännittävältä. Kyllä, ja kun harrastat puutarhanhoitoa tai ruoanlaittoa paikallisista raaka-aineista, siitä tulee iloinen kokemus. Täsmälleen. Et vain edistä ympäristöä, vaan myös nautit prosessista, mikä tekee siitä palkitsevan. Se on kuin löytäisi täydellisen tasapainon vastuun ja nautinnon välillä. Ympäristöystävällisiin käytäntöihin osallistuminen voi myös yhdistää ihmisiä. Ehdottomasti. Kestävään kehitykseen keskittyvät yhteisötapahtumat edistävät usein yhteyksiä ja innostavat muita mukaan. Ja nämä yhteiset kokemukset voivat luoda kestäviä muistoja ja edistää samalla suurempaa asiaa. Kyllä. Se on win-win-tilanne, jossa voit tuntea olosi hyväksi valinnoissasi ja pitää hauskaa samanaikaisesti. Täsmälleen. Tekemällä kestävästä kehityksestä nautittavaa, voimme rohkaista useampia ihmisiä ottamaan nämä käytännöt elämäänsä. Oppitunti 36. Verkostoitumisstrategiat. Mainitsiko he mitään erityisiä verkostoitumisstrategioita työpajan aikana? Olen utelias siitä, mitkä menetelmät ovat tehokkaita nykyään. Kyllä, he keskustelivat sosiaalisen median käytön tärkeydestä tehokkaana verkostoitumisen välineenä. On uskomatonta, kuinka yhteydessä voimme olla muutamalla napsautuksella. Täysin. LinkedInin kaltaisten alustojen avulla voimme tavoittaa eri alojen ammattilaisia ja luoda merkityksellisiä yhteyksiä. Täsmälleen. Kyse on siitä, että esittelet itsesi aidosti ja olet tekemisissä muiden kanssa aidolla tavalla. Ja osallistuminen kiinnostuksen kohtaisiisi liittyviin verkkofoorumeihin tai ryhmiin voi myös avata ovia uusille mahdollisuuksille. Kyllä, nämä alustat luovat tiloja yhteistyölle ja tiedon jakamiselle, mikä voi olla korvaamatonta. On kiehtovaa, kuinka digitaalinen verkostoituminen on muuttanut perinteisiä menetelmiä, mikä helpottaa yhteydenpitoa samanhenkisten ihmisten kanssa. Ehdottomasti.
Ja vaikka verkkoverkostoituminen on elintärkeää, henkilökohtaisiin tapahtumiin osallistuminen on silti merkittävää arvoa vahvojen suhteiden rakentamisessa. Oikein. Molempien strategioiden yhdistelmä voi luoda monipuolisen verkottumislähestymistavan, joka maksimoi kattavuuden. Oppitunti 37. Matkustaminen ympäri maata. Kun matkustat ympäri maata, oletko huomannut, että julkinen liikenne on paras vaihtoehto? Se voi todella parantaa kokemusta. Olen täysin samaa mieltä. Julkisen liikenteen avulla voit nähdä nähtävyydet aidommin ja samalla olla yhteydessä paikallisiin. Täsmälleen. Se on loistava tapa uppoutua kulttuuriin ja saada tuntumaa arkeen eri paikoissa. Lisäksi se johtaa usein odottamattomiin seikkailuihin ja ikimuistoisiin kohtaamisiin, joita et joutuisi, jos ajaisit kaikkialle. Täysin. Oppaan palkkaaminen voi myös tarjota arvokkaita näkemyksiä vierailemiesi paikkojen historiasta ja merkityksestä. Kyllä, asiantunteva opas voi muuttaa ymmärrystäsi paikasta tehden kokemuksesta rikkaamman ja merkityksellisemmän. Oikein. Kyse on tutkimisesta avoimella mielellä ja uteliaisuuden tunteella. Täsmälleen. Jokaisesta matkasta tulee ainutlaatuinen tarina, joka on täynnä löytöjä ja kokemuksia, jotka muokkaavat näkökulmaasi. Ja nämä tarinat tekevät matkustamisesta todella palkitsevaa ja luovat yhteyksiä, jotka kestävät eliniän. Oppitunti 38. Säästä juomissa. Oletko koskaan ajatellut, kuinka voit säästää rahaa juomissa samalla, kun nautit juomistasi? Täysin. Yksi yksinkertaisimmista tavoista on juoda vettä sen sijaan, että ostaisit sokeripitoisia virvoitusjuomia tai mehuja. Se on terveellisempää ja budjettiystävällisempää. Täsmälleen. Vesi on välttämätöntä kehollemme, ja se jätetään usein huomiotta ensisijaisena valintana. Lisäksi se on ilmainen useimmissa paikoissa. Kyllä. Uudelleen käytettävän vesipullon kantaminen ei ainoastaan säästä rahaa, vaan myös vähentää muovijätettä, mikä on ympäristön kannalta etu. Se on hieno pointti. On hämmästyttävää, kuinka pienet muutokset voivat johtaa merkittäviin säästöihin ajan mittaan. Ehdottomasti. Ja kun olet ulkona, veden pyytäminen muiden juomien sijaan voi olla fiksu valinta. Oikein. Lisäksi voit aina lisätä siivusitruunaa tai kurkkua veteen virkistävän käänteen saamiseksi. Täysin. Kyse on luovuudesta valinnoissasi pitäen samalla budjettisi kurissa. Ja nämä yksinkertaiset tavat voivat todellakin kasvaa yhteen, jolloin voit kohdentaa varoja muihin nautinnollisiin kokemuksiin. Oppitunti 39. Ikimuistoisia kohtaamisia paikallisten kanssa. Onko sinulla ollut ikimuistoisia kohtaamisia paikallisten kanssa matkoillasi? Uskon, että nuo kokemukset tekevät matkasta usein unohtumattoman. Kyllä, Italiassa tapasin perheen, joka kutsui minut kotiinsa päivälliselle, ja se oli niin lämmin ja vieraanvarainen kokemus. Se kuulostaa uskomattomalta. Aterian jakaminen paikallisten kanssa tarjoaa syvän käsityksen heidän kulttuuristaan ja perinteistään. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka ruoka voi yhdistää ihmisiä ja luoda kestäviä siteitä. Ja kuullessani heidän tarinoitaan alueesta, vierailuni tuntui paljon henkilökohtaisemmalta ja rikastuttavammalta. Kyllä. Nämä aidot vuorovaikutukset johtavat usein rakkaimpiin muistoihin matkoiltamme. Täsmälleen. Se on muistutus siitä, että parhaat kokemukset tulevat usein astumalla mukavuusalueidemme ulkopuolelle. Varmasti. Yhteyden muodostaminen paikallisten kanssa antaa meille mahdollisuuden nähdä kohteet heidän silmiensä kautta,
mikä tekee matkasta entistä merkityksellisemmän. Ja nuo kohtaamiset korostavat yhteisön ja yhteisten kokemusten tärkeyttä, kieli- ja kulttuurirajojen ylittämistä. Oppitunti 40. Palvelu hotellialalla. Oletko koskaan miettinyt erilaisia rooleja, joita voit ottaa hotellialalla? On kiehtovaa, kuinka monta vaihtoehtoa muutoksen tekemiseen on. Kyllä, voit olla kokki ja luoda hienoja aterioita vieraille, mikä on niin palkitseva tapa jakaa intohimoasi ruokaan. Täsmälleen. Kulinaariset taidot voivat todella loistaa siinä ympäristössä, ja ihmisten tekemisessä onnellisuudessa on jotain erityistä. Eikä kyse ole vain ruuasta, koko ruokailukokemus voi jättää vieraisiin pysyvän vaikutuksen. Täysin. Hotellipalvelussa on kyse ikimuistoisten hetkien luomisesta, ja jokainen rooli edistää tätä kokemusta. Kyllä, ja jopa roolit, kuten concierge tai vastaanoton henkilökunta, ovat ratkaisevassa asemassa sen varmistamisessa, että asiakkaat tuntevat olonsa tervetulleiksi ja arvostetuiksi. Oikein. Kyse on ryhmätyöstä, jossa jokaisen yksilön ponnistelut lisäävät vierailijoiden yleistä tyytyväisyyttä. Ja ravintola-ala on ainutlaatuinen, koska sen avulla voit olla yhteydessä ihmisiin kaikilta elämänaloilta ja luoda eloisan ilmapiirin. Täsmälleen. Se on dynaaminen ala, jossa intohimo ja omistautuminen voivat muuttaa tavallisen oleskelun joksikin poikkeukselliseksi. Oppitunti 41. Työntekijät Hooverin padolla. Oletko koskaan ajatellut työntekijöitä, jotka kuljettavat materiaaleja ylös ja alas Hooverin padon sisällä? Heidän ponnistelunsa olivat ratkaisevan tärkeitä tällaisen massiivisen rakenteen rakentamisessa. Kyllä, on kiehtovaa ajatella, kuinka padon tukema vesi muodostaa Medjärven, joka palvelee nykyään niin monia tarkoituksia. Täsmälleen. Pato ei ainoastaan tarjoa vesivoimaa, vaan säätelee myös miljoonien vesihuoltoa. Ja näillä työntekijöillä oli olennainen rooli kaiken tämän mahdollistamisessa, ja he kestivät vaikeita olosuhteita projektin loppuun saattamisessa. Se todella korostaa ryhmätyön ja omistautumisen tärkeyttä monumentaalisten tehtävien saavuttamisessa. Täysin. Hooverin pato on osoitus ihmisen kekseliäisyydestä ja kovasta työstä, ja se on näiden ponnistelujen perintö. Oikein. Ja on hämmästyttävää ajatella, miten se on vaikuttanut ympäröiviin yhteisöihin ja ympäristöön. Kyllä, ja tällaisten rakenteiden historian ymmärtäminen antaa meille paremman arvostuksen niiden merkityksestä. Se on muistutus siitä, että jokainen projekti, olipa se kuinka suuri tai pieni, perustuu yksilöiden sitoutumiseen yhdessä työskentelemiseen. Oppitunti 42. Kotityöt ja velvollisuudet. Oletko koskaan miettinyt, kuinka paljon työtä kotitalouden sujumiseen menee? Esimerkiksi äitini pesee kaikki vaatteemme ja joskus jopa silittää ne tarvittaessa. Kyllä, on uskomatonta, kuinka paljon vaivaa kuluu arjen tehtäviin, jotka jäävät usein huomaamatta. Se on rakkauden työtä, ehdottomasti. Täsmälleen. Äitini sanoo aina, että vuorokaudessa ei ole tarpeeksi tunteja kaiken tekemiseen, mutta hän onnistuu pitämään kaiken järjestyksessä. Se on vaikuttavaa. Se osoittaa todella omistautumista ja vastuuta, joka kuuluu kotitalouden johtamiseen. Täysin. Ja on tärkeää tunnustaa kodin ylläpitämiseen liittyvä kova työ, sillä se luo mukavan ympäristön kaikille. Kyllä, ja näiden vastuiden jakaminen voi keventää taakkaa ja edistää ryhmätyötä perheen sisällä. Oikein. Se on arvokas oppitunti yhteistyöstä ja toisten ponnistelujen ymmärtämisestä.
Ehdottomasti. Kun kaikki osallistuvat, se ei vain helpota tehtäviä, vaan myös vahvistaa perhesuhteita. Se on muistutus siitä, että arjen askareiden takana olevan ponnistelun tunnistaminen ja arvostaminen johtaa harmonisempaan kotiin. Oppitunti 43. Peli-ilta. Tiedätkö, lautapeli-illat ovat aina huimia ystävien kanssa, vai mitä? Pöydän ympärille kokoontumisessa ja yhdessä sukeltamisessa on jotain erityistä. Täysin. Kilpailun jännitys ja huoneen täyttävä nauru luovat niin elävän tunnelman. Se on täydellinen tapa rentoutua pitkän viikon jälkeen. Täsmälleen. Lisäksi aina on yksi peli, josta kaikki ovat todella intohimoisia, mikä tekee asioista vieläkin viihdyttävämpiä. Kyllä. Ja olipa kyse strategiapeleistä tai bilepeleistä, jokainen tuo iltaan oman ainutlaatuisen makunsa. On hämmästyttävää, kuinka pelit voivat herättää keskustelua ja toveruutta. Oikein. Pidän siitä, kuinka he rohkaisevat vuorovaikutukseen ja joskus jopa ystävälliseen pilailemiseen, mikä lisää hauskuutta. Ehdottomasti. Ja vaikka joku häviää, kokemus on usein täynnä upeita muistoja ja hauskoja hetkiä. Täsmälleen. Kyse ei ole vain voittamisesta, kyse on toistensa seurasta nauttimisesta ja hauskanpidosta. Ja välipalat. Et voi unohtaa peli-iltojen mukana tulevia välipaloja, jotka tekevät kaikesta vieläkin parempaa. Kyllä. Hyvä sekoitus herkkuja voi parantaa kokemusta ja pitää kaikki energisinä seuraavaa kierrosta varten. Oppitunti 44. Dickens puhujana. Tiesitkö, että Dickens oli kuuluisa julkisena puhujana? Suuret väkijoukot kokoontuivat kuulemaan hänen kiehtovaa ääntään ja tarinansa. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka hän pystyi houkuttelemaan niin valtavia yleisöjä, vangiten heidät sanoillaan ja dramaattisella tyylillään. Täsmälleen. Hänen kykynsä herättää hahmoja henkiin lukemistensa kautta teki kokemuksesta unohtumattoman kuulijoilleen. Ja on vaikuttavaa, kuinka hän onnistui houkuttelemaan ihmisiä paitsi kirjoittamisellaan myös live-esiintymisellä. Oikein. Dickensillä oli ainutlaatuinen kyky pitää yhteyttä yleisöönsä, mikä sai jokaisen ihmisen tuntemaan olevansa osa tarinaa. Kyllä, ja se kertoo paljon tarinankerronnan voimasta viestintä- ja yhteysvälineenä. Täysin. Hänen julkinen puheensa ei vain viihdytti, vaan myös inspiroi monia pohtimaan kriittisesti aikansa sosiaalisia kysymyksiä. Ja on mielenkiintoista nähdä, kuinka hänen karismansa ja intohimonsa työhönsä muuttuivat hänen julkisuuteensa. Kyllä. Hän ei ollut vain kirjailija, hän oli sosiaalinen kommentaattori, joka käytti alustaansa lisätäkseen tietoisuutta tärkeistä asioista. Oppitunti 45. Hallituksen luottamus. Oletko kuullut äskettäin annetuista julistuksista, joissa vahvistettiin uuden hallituksen toteuttamien toimien hyväksyminen? Se on tärkeä poliittisen maiseman kannalta. Kyllä, minusta on kiehtovaa, kuinka tärkeää on, että hallitukset ilmaisevat luottamusta toimintaansa, erityisesti siirtymäkausien aikana. Täsmälleen. Tällaiset julistukset voivat juurruttaa kansalaisten keskuudessa vakauden ja varmuuden tunteen, mikä on ratkaisevan tärkeää yleisen luottamuksen kannalta. Ehdottomasti. Se osoittaa sitoutumista avoimuuteen ja vastuullisuuteen, mikä voi auttaa vahvistamaan suhdetta hallituksen ja ihmisten välillä. Ja on mielenkiintoista nähdä, kuinka nämä lausunnot voivat vaikuttaa yleiseen käsitykseen ja tulevaisuuden politiikkaan. Kyllä. Kun hallitus viestii avoimesti luottamuksestaan, se voi kannustaa kansalaisia osallistumaan aktiivisemmin kansalaisasioihin.
Oikein. Se on muistutus siitä, että tehokkaassa hallinnossa ei ole kyse vain politiikoista, vaan myös siitä, kuinka niistä tiedotetaan. Täsmälleen. Vahva viestintä voi johtaa tietoisempaan ja osallisempaan kansalaisuuteen, mikä on terveen demokratian edellytys. Ja epävarmuuden aikoina tällaiset julistukset voivat toimia toivon majakkana, joka ohjaa ihmisiä haasteiden läpi. Oppitunti 46. Hauskaa jääkiekkoa. Kun jää on tarpeeksi kovaa, otamme ystävieni kanssa luistimet ja lähdemme pelaamaan jääkiekkoa. On niin jännittävää osua jäälle. Se kuulostaa niin hauskalta. Mikään ei ole aivan samanlaista kuin jäällä liukuminen ja pelin jännitys. Täsmälleen. Ystävien välinen toveruus tekee siitä entistä paremman, varsinkin kun työskentelette yhdessä tiiminä. Kyllä. Ja rakastan sitä, kuinka jääkiekon pelaaminen ulkona lisää nautinnon uudelle tasolle raitista ilmaa ja luonnollista ympäristöä. Täysin. Se luo niin eläväisen tunnelman, ja luistimien ääni jäällä on musiikkia korvilleni. Lisäksi se on loistava tapa pysyä aktiivisena kylminä kuukausina pitäen sekä kehosi että sielusi virkeänä. Oikein. Ja nuo ystävällisen kilpailun hetket johtavat usein nauruun ja unohtumattomiin muistoihin. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka yksinkertainen peli voi tuoda ihmiset yhteen ja luoda kestäviä siteitä. Ja maalinteon tai hienon pelin jännitys on vain kirsikka päällä. Oppitunti 47. Euroopan häiriö. On järkyttävää ajatella, kuinka kipeästi ihmisten täytyy pysyä hengissä monissa tapauksissa, varsinkin Euroopan häiriöiden aikana. Kyllä, ja tapa, jolla eurooppalaiset tuhosivat vuosisatoja olemassa olleet kauppa- ja sosiaalijärjestelmät, on jyrkkä muistutus kolonisaation vaikutuksista. Täsmälleen. Näillä toimilla oli tuhoisia vaikutuksia paikallisiin yhteisöihin, mikä tuhosi heidän vakiintuneen elämäntavan. Kyllä, ja on sydäntä särkevää nähdä, kuinka kokonaisia kulttuureja vaikutettiin, mikä usein johti pitkäaikaisiin seurauksiin. Oikein. On ratkaisevan tärkeää tunnustaa niiden yhteisöjen sietokyky, jotka ovat taistelleet säilyttääkseen identiteettinsä tällaisista haasteista huolimatta. Ehdottomasti. Tämän historian ymmärtäminen antaa meille mahdollisuuden arvostaa nykyaikaisten yhteiskuntien monimutkaisuutta. Se korostaa kulttuuriperinnön kunnioittamisen ja erilaisten järjestelmien arvon tunnustamisen merkitystä. Kyllä. Se on voimakas oppitunti siitä, kuinka historiamme liittyvät toisiinsa ja empatian tarpeeseen globaalissa vuorovaikutuksessamme. Täysin. Oppimalla menneestä voimme pyrkiä oikeudenmukaisempaan ja oikeudenmukaisempaan tulevaisuuteen kaikille. Oppitunti 48. Uusi joukkueen johtaja. Mikä on uusi asemasi? Kuulin, että sait äskettäin ylennyksen. Olen nyt tiiminvetäjä ja olen niin innoissani mahdollisuudesta ohjata kollegoitani ja osallistua projekteihimme. Se on upeaa. Ryhmän johtajana olemisen tulee sisältää omat haasteensa, mutta se kuulostaa samalla palkitsevalta. Täysin. Odotan innolla yhteistyön edistämistä ja kaikkien rohkaisua jakamaan ideoitaan ja vahvuuksiaan. Kyllä. Kyse on osallistavan ympäristön luomisesta, jossa jokainen tuntee olevansa arvostettu ja motivoitunut osallistumaan. Täsmälleen. Uskon, että kun tiimin jäsenet tuntevat olevansa tuetut, se lisää luovuutta ja tuottavuutta. Oikein. Ja johtajuutesi voi todella innostaa muita kasvamaan ja kehittämään taitojaan.
Kyllä. Olen sitoutunut näyttämään esimerkkiä ja olemaan tiimini tukena haasteiden ja onnistumisten kautta. Se on henki. Minulla ei ole epäilystäkään siitä, että menestyisit tässä roolissa ja teet positiivisen vaikutuksen. Oppitunti 49. Lämpimän sään odotus. Sama täällä. En malta odottaa lämpimän sään tuloa. Tuntuu, että talvi on kestänyt ikuisuuden. Kyllä. Kevään saapumisessa kaikki kukkivat kukat ja pidempiä päiviä on jotain virkistävää. Täsmälleen. Se avaa monia mahdollisuuksia ulkoiluun, kuten patikointiin ja piknikille. Äläkä unohda kaikkia hauskoja tapahtumia ja festivaaleja, jotka tulevat lämpimämmän sään myötä. Oikein. Rakastan sitä, kuinka yhteisöt heräävät henkiin tänä aikana ja tuovat ihmiset yhteen juhlimaan. Kyllä. Se on loistava tilaisuus nauttia luonnosta ja viettää aikaa ystävien ja perheen kanssa. Täysin. Lisäksi auringonpaiste voi todella kohottaa mielialaa ja energiatasoa. Kyllä. Olen aina motivoituneempi ja inspiroituvampi, kun sää on hyvä. Sama täällä. Tässä toivotaan varhaista kevättä, joka tuo lämpöä ja iloa. Oppitunti 50. Lapsuuden muistot ja musiikki. Kun olin pieni tyttö, mukavan musiikin kuunteleminen sai minut joskus itkemään. Se oli niin voimakas tunnekokemus. Kyllä, musiikilla on tapa koskettaa sydämiämme ja herättää syviä tunteita, joita sanat eivät usein pysty ilmaisemaan. Täsmälleen. Tietyt melodiat voivat kuljettaa sinut takaisin tiettyihin hetkiin elämässäsi tuoden mieleen eläviä muistoja. Kyllä. On kiehtovaa, kuinka musiikki voi yhdistää meidät tunteisiimme ja jopa parantaa meitä vaikeina aikoina. Oikein. Muistan olleeni niin liikuttunut kappaleista, jotka resonoivat kokemuksiini, varsinkin haastavina hetkinä. Täysin. Se on kuin ääniraita elämäämme, joka opastaa meitä ylä- ja alamäkien läpi. Ja nuo tunnereaktiot voivat olla uskomattoman katarsisia, ja ne auttavat meitä käsittelemään tunteitamme. Kyllä. Se on kaunis muistutus musiikin universaalista kielestä ja sen vaikutuksista elämäämme. Täsmälleen. Mielestäni on tärkeää omaksua nämä tunteet ja antaa musiikin olla osa parantavaa matkaamme.